huomenta. Nyt on lauantai, kello on 10.20 aamulla ja mä oon tässä heräillyt. Okei, mä oon ollut kyllä heräillyt pari tuntia, mutta mä nyt vasta nousin sängystä. Jassen kaveri tuli hakee meidän sohvan pois, kun hän muuttaa nyt itse toiseen kaupunkiin, niin hän tartti sohvan ja me tarvitaan uusi sohva, niin me ollaan sohvattomia tällä hetkellä. Voin vähän vilauttaa vähän surullista nurkkaa tuolla. Mutta uusi sohva ollaan hakemassa nyt ensi viikolla, niin ei pitäisi onneksi olla kauaa ilman sohvaa toivottavasti. Mutta mä alan nyt syömään tässä aamupalaa. Tänään on aika paljon hommaa ja paljon suunnitelmia. Ai mun selkä. Niin mä ajattelin ottaa teidät mukaan tähän päivään ja katsoa mitä keksitään. Joo. Mun tekee ihan hirveästi mieli keitettyjä kananmunia, niin mä teen niitä nyt aamupalaksi. Miten siis jääkaappi pitää tämmöstä ihan ihme ääntä, niin jos se kuuluu tässä taustalla, niin älkää välittäkö. Mutta ei pitäisi olla rikki. Ihan uusi jääkaappi, niin toivottavasti ei ole rikki. Mä kävin kanssa hakemaan mulle tällaisen. Nää on ihan mun lemppareet, nimenomaan nää Vadelma. Nää on ihan parhaita. Siitä tulee enemmänkin semmoinen, että okei. Tämä liittyy vähän tuohon äskeiseen, nimittäin joku kysyy, että onko mukavia. Että mä saan nyt ennen treeniä vähän täyttävemmän välipalan, niin jaksaa sitten treenata. Mä oon istunut nyt tunnin tässä ruokapöydän ääressä tekemättä yhtään mitään muuta kuin muokkaamassa IG-kuvia, koska mulla on lievä IG-kriisi, koska mä haluaisin nyt irrottautua vähän semmosesta turhasta filterin käytöstä. Jotenkin haluaisi ehkä enemmän semmoista en tiedä voiko sanoa luonnollista, mutta semmoista perusmuokkaamista, että ei semmoista presettimuokkaamista. Niin haluaisin semmoisen nyt siirtyä ja myös semmoisen, että mä miettis mun feediä ihan liikaa. Ja joo, nyt oli aika, mä julkaisin itse asiassa nyt selfien tässä milloin pari päivää sitten, niin tässä ei ole mitään filtteriä, joka on mulle iso juttu, kun mä oon käyttänyt nyt varmaan 3 vuotta, ainakin vähän jotain presettiä siinä päällä, niin tää oli mulle iso juttu. Voidaanko ignorata mun ystävänsä täällä otsassa? Mulla on iho ihan järkyttävän huonossa kunnossa. Stressi on selkeästi tehnyt tehtävänsä ja joo. Mä haluaisin itse asiassa stressistä vähän jutella teille, koska mä olen nytten elämäni ensimmäistä kertaa sairaslomalla. Ja töistähän mä olisin joka tapauksessa jäänyt pois tämän viikonlopun jälkeen. Ja mä oon ollut siis koko viikon nytten töissä, mutta nytten perjantaina mä haluan olla läpinäkyvä teidän kanssa ja kertoa mitä tapahtui. Mutta siis tuli siis ehkä semmoinen romahduspiste, että jotenkin tajusin, että jaksa tai pysty enää. Ja varasin hätäpäissäni mulle psykoterapeutille semmoisen etävastaanoton sovelluksen kautta. Ja se oli tosi hyvä, meni tosi hyvin ja se helpotti pelkästään se 45 minuuttia, että sai purettua vähän sitä oloa. Sairaslomalle määrättiin nytten se päivä, tämä ja huominen, mitkä mä olisin vielä ollut töissä ennen kesälomaa. No minä, kun ihärpää olen, niin olin silleen, että ei, että kyllä mä töissä jaksan olla, että ei mulla ole mitään hätää. Ja menin sitten takaisin töihin siitä ja heti kun pääsin töihin, niin mä tajusin, että nyt Vilma, että tää ei ole ok. Ja sit mä soitin mun esimiehelle ja kerroin tilanteen ja hän ymmärsi erittäin hyvin. Ja mä lähdin sitten kotiin ja
Tänään on vähän parempi olo. Huomaa kyllä, että toi eilinen verotti aika paljon, että on jotenkin ihan semmonen pöllähtänyt olo, kun on vaan itkenyt. Ei ole rankkoja juttuja, mutta mä veikkaan, että tää oli nytten mulle hyvä valinta. Että vaikka tässä nyt olisi ollut enää vaan toi 3 päivää ennen mun viikon kestävää kesälomaa, silti mä koen, että tää oli nyt niin kuin tarpeellinen ja se mitä mun piti niin kuin tehdä itseni vuoksi. Mutta joo, halusin nyt kertoa, en ole siis ikinä ollut sairaslomalla. Tunnollinen työntekijä kun on, niin sairastan tahon silloin vapaillani. Mutta tänään me ollaan itse asiassa parin tunnin päästä, kun Jassi pääsee töistä, hänelläkin alkaa lomaa. Meillä on yhteinen kesäloma, niin mennään käymään koronatestissä. Ei ole siis oireita kummallakaan, mutta siis matkaa varten lähdetään maanantaina käymään Virossa. Niin käydään sitä varten testissä hakemassa negatiiviset paperit ja sitten voidaan päästä laivalla sitten maanantaina. Sitten mä halusin näyttää. Mä kävin ostamassa itselleni lahjan. Kerron myöhemmin, miksi ostin lahjan. Mä oon pitkään haaveillut tämmöisestä kahvinurkkauksesta. Ja tää ei oo siis todellakaan valmis. Tää ei jää tän näköiseksi todellakaan. Tähän tulee semmonen kahviteline. Mutta siis tämän kävin ostamassa itselleni. Mä oon ihan sairaan pitkään halunnut tämmöstä kapselikahvikonetta. Ja oon niistä haaveillut niin kun aina. Niin hänet ostin ja mä haluan hänelle semmosen kapselipidikkeen, mihin voi niitä kapseleita sitten laittaa. Niin se tulee nytten tähän, toi pussi lähtee tosta nyt menee. Ja sitten mä haluan laittaa, mulla on sellaisia kultaisia, niin kun, mitä nää on, metallipillejä. Niin laitan niitä semmoseen pieneen lasiin ja laitan ne tohon. Että tää on tämmönen hieno coffee station, tiettäkö? Mutta mä haluan kertoa vasta myöhemmin teille, miksi ostin lahjan itselleni ja muutenkin kivoja uutisia, jotka haluan jakaa teille. Mutta se vasta myöhemmin. Nyt mä menen petaamaan meidän sängyn ja vähän yritän siivoilla täällä, koska mun pitää aika lailla kohta alkaa lähteä. No okei, nyt ihan vielä, mutta mä haluan siivota ennen kuin mä lähden. Ja joo. Okei, ryhdistäydytään nyt. Eiköhän lähetä. Sataa ihan kaatamalla, mutta semmoista se Suomen kesä on. Ei voi mitään. Siellä on kuitenkin ihan lämmin, niin mä en nyt laita takkia. Mä veikkaan, että mä pärjään ihan tälleen. Mutta joo, eiköhän lähetä. No, mun täytyykin tällä sekunnilla lähteä, niin palataan bussissa. Onko se pyörittää sitä silleen? Jossa lähti äsken ja mä alan tästä itse asiassa laittautumaan. Mä näen Sofiaa tänään. Ja käydään syömässä ja jollain drinksuilla. Ja semmoista. Ihan sikakivaa nähdä. Musta mä en nähnyt ketään mun kaveriin nyt niin kun
mökkireissun jälkeen, joka oli joskus heinäkuun alussa. Niin aika kiva sosiaalisoitua ja laittautua ja käydä jossain oikeesti. Mä alan nyt meikkaamaan ja mä en ole ihan vielä varma millaisen luukin mä teen. Mut tälle tukallekin pitää kyllä tehdä jotain. Romantin kaukana. Apua, järkyttävää. Aikataulut. Niinpä. Ja sillä olisi niinku aikaa. Esimerkiksi Eni ja sehän kato puhuu, että mutta se olisi myös ottaa sellaista mustan topin ja tämän siihen niin olkapäälle, kun tämä on pitkä. Niin. Puhuin tosi pitkään äsken puhelimessa Jessin kanssa. Jessi soitti mulle äsken ja vitsi, että oli ihanaa puhua. Mä puhuin myös Sofian kanssa, mitä Sofia pukee päälle. Ja tehtiin tämmöset outfit-katsaukset. Mä en tiedä, näyttääks te täältä parhaiten. Tää on hirveän ylhäällä, että tää on näin mitään. Olisiko tää hyvä? Tässä on aika hyvä valo kanssa. Okei. Mulla on tämmönen vihreä perustoppi, mistä mä laitan tämän alareuman tänne niin kuin rintsikoihin, että on tälleen kropattu. Ja sit mulla on tällaiset perusliehuhousut. En oo ihan varma vielä mitä, tai mitkä kengät mä laitan, mutta takin mä itseasiassa voin näyttää. Tällainen aika perus vaalea trenssi. Ja siellä sataa siis nytten tosi paljon, niin ajattelin, että joku ihan kunnon takki voi olla ihan hyvä ratkaisu. Ja toppi on New Yorkerista. Ja sitten housut ja takki on itse asiassa Zarasta, että jos jotain kiinnostaa. Mutta joo, mä siivoon nyt vähän mun jälkiä, koska mulla on täällä pienimuotoinen kaos mun asukriisistä. Ja sitten mä meikkasin tuossa keittiössä, kun oli liian vähän valoa täällä. Täällä on vaatteet kanssa pitkin lattioita, niin mä hoidan ne nyt, niin palataan taas. Sori, kun tää valo on vähän keltainen, mulla on pelkästään toi mun TV-tason valo, joka on vähän kellertävä, mutta ei sille nyt mahda mitään. Mä napsaan fiksaan mun meikit ennen kuin mä lähden, mutta mä ajattelin, että mä voisin nytten kertoa teille, että viime videoon liittyen ensinnäkin ihan älyttömän iso kiitos kaikista viesteistä, mitä te olette lähettänyt. Niitä tuli kymmeniä ja mä olen siis aivan sairaan kiitollinen kaikista viesteistä, mitä te laitoitte. En mä oikein tiedä, miten muuten sanoa, mutta mä siis pääsin opiskelemaan. Musta tulee syksyllä opiskelija. Pääsin siis varasijalta, enkä nyt halua kertoa, että mihin kouluun ja miltä varasijalta. Ja tälleen mä en koe, että se on mitenkään tarpeellista informaatiota, mutta ja oikeasti olo helpotti ihan äärettömän paljon luonnollisesti. Ja en olisi uskonut. Tuli niin jotenkin salamakirkkaalta taivaalta, että en todellakaan olisi uskonut, että mä sinne pääsen. Ja en tiedä. Hyviäkin asioita vissiin tapahtuu. Ja en malta odottaa. Mulla on vielä ensi viikko, siis on se kesäloma, mistä mä teille puhuinkin. Ja sitten sen seuraavalla viikolla alkaa koulu mulle. Ja mä oon niin innoissani, mä en malta odottaa, että koulu alkaa. Mä en malta odottaa, että pääsee opiskelee ihan sairasta. Ja oikeesti, vitsi, en tiedä ketä kiittää, mutta jotain ylempiä voimia, kun mahdollisti tän. Ihan hullua. Halusin nyt jakaa tän ilouutisen teidän kanssa, mutta mä alan tästä nyt lähtemään. Jatkan kuvailua puhelimella. En ota tätä kameraa nytten tonne mukaan, kun tuolla sataa ihan kaatumalta. Niin eiköhän mennä.